terve. Ostinpa sitten ihan läpällä läppää. Olipa taas vitsikäs. Tää on Sarjoisten Tex-Mex jauhelihan tako läppä. Ja tuli mieleen, onkohan tää saanut nimensä siitä, kun niitä Sarjoisten pizzaa kutsutaan roiskeläpäksi. Olisiko niinku siitä tullut, en tiedä, mutta tää maksaa jotain, oli tää muutaman sentin päälle 2 euroa ja tässä on 130 grammaa ja katsotaan vähän mitä tässä sanotaan, kierrätän niin. Tää on maista uusi välipala, kuumennus on mikrossa, niin mitä tuossa on, en mä tiedä, mutta airfryerissä 4 minuuttia ja uunissa, niin on aika pienellä, 7 minuuttia. Joo, tuosta ei näy kauan se mikrosaa, mutta tuskin tää kauhean kauan pitää olla, että katsotaan sitten vähän mitä tässä on, niin kuin aina osas, niin tako maustettu. Jauhelihatäytteinen välipala 130 grammaa, aineosat on vehnäjauho, vesi, tomaatti, jauhelihavalmiste 13%. Jauhelihavalmiste, kuulostaa vähän ihmeelliseltä. Siellä naudanliha EU, vesiperunajauho, lihaproteiinivalmiste. Suolamausteet, säilöntäaineita ja sokeri, glukoosi, aromit, kasvisöljy, rapsi, sitten juustoon, maissijauho, sokerisipuli, jodioitu suola, hiiva, valkosipuli, munneltu, maissitärkkelys ja mausteet on muun muassa sili ja juustokumina ja mustapippuri ja juustojauhe, ruisjauho, ohramalasjauho ja tämmöstä ja sitten kuumennus ja niin poispäin. Mitäs tässä on niin kun, no energiaa, tässä sitten on 251 kilokaloria 100 grammassa ja rasvaa 9,6 grammaa ja hiilareita 30 grammaa ja ravintokuitua 2,2 grammaa ja proteiinia 10 grammaa ja suolaa niin kuin 1,2 grammaa. Että semmoinen on niin kuin. Ja kierrätä tämä ja valmistaja Saarioinen, että tämmöinen oli niin kuin läppä. Sitten vaan aukastaan tää ja katsotaan mitä tää pitää sisällä. Siis tän näköinen juttu. Eipä täällä kyllä paljon tätä täytettä oo. Mä viitti aukasta sitä ettei se leviä, mutta maistetaan nyt ihan tosta kylmänä. Näitä on 3 eri makua. Siinä oli juustoja, setteriä, mikä se yksi oli, en mä muista, mutta otin sitten, kun tää oli niin kuin jauhelihaa ja sitten vähän niin kuin sillä lailla pitäisi olla mausteitakin, mutta eipä täällä kyllä kauheasti sitä täytettä ole. Maistetaan kylmänä. Ensimmäinen maku tuli niinku tää on niinku lätty taikina, olisi niinku lättystä syönyt, tuli semmoinen mieleyhtymä, mutta tää nyt haisee sillä, mutta kun takoissa on kuitenkin sillä, tuli tosiaan niinku räiskäle mieleen tosta. Kai tässä vähän noin mausteet tuntuu, ettei tää nyt ihan mautona. No, ei se mitään, lämmitetään, niin sittenpähän se maku yleensä aina paranee. Kyllä tää kuumaksi tuli, mä pitänyt tätä kuolisen minuuttia
siinä mielessä mulla on aika tehokas tää ystäväni mikro. Mutta kestääkö tää ottaa käsin? Kestää vähän sinne sormet. Kai tässä semmonen suht hyvä tuoksu tulee, ettei siinä mitään. Mutta maistetaan nyt sitten. Tosiaan täällä on tätä täytettä sillä lailla, että ei mitenkään reilusti. Ei tää ole sillä lailla takomainen kyllä tää kuori tässä. Että tuli edelleen vähän semmonen niin kuin reiska, että se olisi. Kun tässä hiukan niin kuin mausteet maistuu sillä lailla, että ei tämä mitenkään hehku aika polta, mutta sanotaan tässä on kyllä hyvä tämä mausteseos. Tuossa on 130 grammaa, se maksaa vähän yli 2 €, niin siitä tulee sitten aika kova kilohinta. Lasketaan se ihan se huvikseen tuossa sitten laskimella, niin saadaan tarkkaan. Eli 130 grammaa kertaa. En mä sitä tarkkaa hintaa muista, mutta tää on jotain 15 € päälle kilo, että kyllä tällä hintaa on siis, kun ajattelee oikeesti mitä tässä on. Ei tää sillä ihan mauton on, mutta ei tässä sellaista takomaisuutta, mitä on. Taikina minusta tässä on vähän semmonen, ei oo mun mielestä ihan semmonen niinku niistä tako, mitä niitä on, niitä lättysiä. En mä kyllä tähän hintaan näitä muita maistele. Tää oli semmonen, mitä mä katsoin, että olis mun suosikki, mutta mun mielestä tällä olisi sopiva hinta joku 50 €. On tätä vähän mausteella saatu sillä, että tää on just syötävää, mutta jos mä tällä arvosanan annan, niin lasketaan se hinta ja muuta, niin ihan 3/10, että ei tää mulla jatkoon me siis. Ei tää paha ollut, että kyllä tässä ihan sillä lailla kohtuu mausteet oli, mutta täytettä ei ollut mitään. Ja niin kuin mä puhuin, toi kuori ei ollut semmonen takomainen, että en mä välttämättä suosittele edes maistaa. Se oli nyt vaan saarioinen, mutta sanotaan, miten ne roiskeläpät maksaa nykyään, onko ne euron kai tai jotain, niin niissä on sentään vähän enemmän, että kyllä tää on semmonen, tää on nyt hiljan tullut kyllä markkinoille kai, mutta ei me mulla jatkoon, eikä se johdu maustavaa hinnasta. Mutta tämmönen sitten taas tällä kertaa video. Kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa. Ehtän taas muuta kuin morjens!